Topi, annako minulle lisää jauhoja? Topi! Topi! Mihin sen on taas mennyt? No, pitää varmaan lähteä etsimään. Toi on varmaan Topi. Ai, se oli kiva sää. Onks sä nähnyt Topi? En. Se on meinaa kadonnut. Ai, joku taas. Tuuks sä mun kaettiista? Joo. Menkää te sillä aikaa kattoo Topi lokomassa. Neljä H-kerhot ovat loppuneet ja lapset ovat lähdössä lomalle. Hei, hei Topi ja hyvää kesää! Hei lapset, nähdään taas syksyllä. Hei, kuka sä oot? Näytät tosi tylsistyneeltä. Olen 4H-maskotti Topi ja olen masentunut, kun 4H-kerhot ovat loppuneet ja minulla ei ole mitään tekemistä eikä ystäviä. Olen kuullut puhuvasta heinäseipästä. Mennäänkö katsomaan? Joo, lähdetään heti. Jee, tuolla on se puhuva heinäseipäs. Minuako tarkoitat? Kuka sinä olet? Minä olen 4H-maskotti Topi. Lintu kertoi minulle sinusta. Olen kuullut logomaailmasta. Siellä sinä varmasti viihtyisit. Joo, kivaa. Voidaanko lähteä heti? Joo, hevonen voi näyttää tietä. Siitä vaan. Tikkaita ylös ja savupiipusta alas. En uskalla hypätä. Hyppää vaan. Hyppää vaan. Hei hei ja kiitos paljon. Hyppää vaan. Ostakaa pieniä pituuspillereitä halvalla! Tulkaa katsomaan hanhipartiota. Monta hanhea. Oho, miten sinäkin tänne eksyt? Minulla oli tylsää, kun 4H-kerhot olivat loppuneet, mutta onneksi eräs heinäseiväs auttoi minua. Haluatko lähteä kiertelemään koko maailmaa? Joo, lähdetään vaan. Onko täällä aina näin kova meteli? No on. Olen ollut täällä jo niin kauan, että kerhotkin alkavat näyttää. Täytyy lähteä takaisin. Tämän koneen avulla pääset takaisin. Oho, olenkin jo täällä. Moi Topi! Hei lapset. Joko aloitetaan kerhot? Joo, mennään sisään! Näin alkoi taas yksi kerhovuosi.
katsotaan. Mulla on sulki sää. Onks sä nähnyt Topi? En. Miten niin? Onks se taas kadonnut? Joo. Mä voin tulla auttaa etsiä sitä. Joo, me ollaan katsottu jo koko talo. No mennään kattoo vaikka sit portaikosta. Okei. Katsokaa te sillä aikaa elokuva Underground. Joo, mikä sun nimi on? Heikki Reikko. Joo, mikä toi sun kulkupeli on? Skeittilauta tai rullalauta, niillä on muitakin nimiä. Mitä temppu ne on? Ne sirkustemppui vai mitä ne on? No ei nää to. Eka on ollia harjoitellaan yleensä, se on niinku sitten toi hyppy. Se ei ole tavallaan temppu, mutta se on hyppy. Sitten on kickflippi, hei, flippi, farial, hei, flippi, farial, kickflippi, sitten popsuuvitti, suuvitti, ollia suuvittaja ja kaiken sitten on 360 flippiä, 540 flippiä. Miten tää skeittialo? Tämähän näyttää kauhean pieneltä. Joo, mutta ei tässä tarve periaatteessa isompaa, kun ei täällä ole kauheasti porukkaa. Joskus on paljon, mutta ei yleensä. Ei tää edes virallinen skeittiparkki, niin tämmöistä viittis varmaankin tämän tehtävissä. Mut Kokemäel on nyt, en tule hiljakkoin sinne. Miten, eikö tänne kaipaa mitään bokseja tai hyppyriä? Täällä on boksi, hyppyri, tankoja parit. Kyllä tänne ditsiä tarvittaisiin ja pitkä manuaalboksia. Mikä se ditsi on? Ditsi on semmonen niin kuin, iso levy, joku 2 metriä pitkä ja metrin leveä. Semmonen kova levy tai faneri tai sellainen. Niin semmonen laitetaan silleen, ei vaakatasoon, vaan silleen niinku hiukan pystyyn, silleen niinku tämmitteisasennossa. Niin sitten siihen mennään, skedelaudalla käännytään ja sitten tai hypätään siinä flippi tai jotain sellaista. Jaa. Milloin sä oot aloittanut tässä skeittauksen? Kaksi ja puoli vuotta sitten. Miten sä sait tietää siitä? Oliko sun kavereita? Joo, kavereilla alkoi. Sitten ne äsken mun tuosta äsken alkoi ja siitä se alkoi. Kenelle seurheilulaji sopii? No, skeittaajia on melkein minkä ikäisiä vaan. Joskus 5 johonkin 4-5 voi olla. Mä oon kuullut ihan oudon asian, että yksi koira osaa skeitata. Joo, mäkin oon nähnyt sen, mutta en ohjelmia. Miten, kannattaako käyttää jotain suojavarusteita aloittelijana? No ei ihan aloittelijana, mutta rampissa kannattaa todellakaan käyttää, ainakin kypärää. Jos on varsinkin joku jättikokoinen ramppi. Ei tässä pahempia traumaa sitten. Mitkä laakerit sulla siihen? Apex 7, eli Crazy Greekin. Mitä sitten osia siinä on? Tää hiekkaoveri on grippi. Sitten näet on trukkiruuvit, 25 mm. Sitten on tää puinen on dekki. Sitten näet on trukit, nää punaiset on trukkikumit. Näet on renkaat. Näitten sisällä on sitten noit laakerit. Jokaisessa on näin 2 laakeria. Paristoa, laakeriparistoa. Sitten laakereita on 1, 1, 3, 5, 7 ja 9. Ja sitten ne 9 on noin ramppilaakerit oikealla kunnolla. Siitä skeittauksessa on myös sponsoreita voi saada. Joo, mutta sitten tarvii olla aika hyvä.
Seuraavaksi elokuva Tyhmät pirut. Lähdetään valtaamaan paratiisia. Joo! Joo. Joo! Joo! Näytetään niille ruville ja haiseville keijuille. Ne saa kyytiä. Niin, että parkuu. Äiti, auta! Mä pelkään! Niin jos. Niinpä. Niinpä. La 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 la. Ai! Sattuu. Ai, ai. Maailma pitää pelastaa! Voi vitsi! Ei pärjätty! Se supermummu tuli pilaamaan. Tämä on ihan ryppöinen ja kiltti supermummu on köyhä. Hei, Masi, sä voit hakata se sun pemppimahalle. Se on ollut sieltä. Moi. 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 Onko se nähnyt Topi? Joo, se meni just äsken tonne. Tai sitten meni tonne. Eikö se äsken mennyt tonne? Eikö se meni tonne? Mitä? Onko sä edes nähnyt Topi? Ai mitä? Onko sä edes nähnyt Topi? No, en. Kattokaas tonne! Topi! Kattokaa, se on ihan kaikki. No, tehdään sitten uusi taikina. Tehdään vaan. Joo. Tuu säkin mukaan.